mainittakoon nyt, että viikon olut suositus tämmönen Nussmansteiner. Se on nyt tämän viikon olut. Erittäin hyvän maku. Nam. Elikkäs tämän viikon olueksi on valittu nyt tämmönen Dragonade. Ja ei oo hajuakaan siitä, mitä maistuu, mutta sehän pitää nyt tietenkin kokea. Siellä pitää olla ajalta. Ei tää vaan vaaja. Sekähän nyt juohattas. Oho! Olikin tummaa. Mä en ihan aloittanut. Joo. Ei paha. Niin, ja mä tykkään aina saunan jälkeen juoda tämmöstä Scarecrow-olutta. Sä et saa ikinä juonut. Ei, no mä en oo kyllä juonut tätä, mutta... Mut sitten paskaa heti alkuun. Kokeillaan. Tää on vähän vaaleampaa kuin viime viikolla. Tossa on vielä toi eteen. Mä otan lähikuvan. Mä otan lähikuvan. Aika peruskamaa. Tuommoinen 8-. Joo, hei! Nukkumaan mennessä mä tykkään juoda tämmöstä Dvorvit-olutta. Tää on nyt tällainen vähän vähemmän eeppinen, mitä ne muut oluet on tässä viime aikoina. Joo, et sä kyllä totakaan mä maistanut aiemmin. No, niin no en mä kyllä oo, mutta... Kokeillaas nyt. Väri on tämmönen... Aika tämmönen sima. Ja tossa on tommonen joku kukko. Ei kun apina. Ja katsotaan. Tää on muuten aika hyvä. Nyt on... Semmonen... Sanoisinko 8,5 tää nyt on ainakin. Aina kun mä lämmitän saunaa, niin mä tykkään juoda tämmöstä belgialaista vadelmaa. Katsotaas miltä tää maistuu tällä kertaa. Mähän oon juonut tämmöstä monta kertaa. Tää värikin on tämmönen oikein vadelmainen.
Joo. Tää on nyt tämmönen... Tää on vähän kitkerää. Mä sanoisin 7+. Se on nyt semmonen kovempi tuomio tällä kertaa. Terve! Aina kun me katsotaan Emmin kanssa salkkari uusintaa, niin me dokataan kaljaa ihan simona. Tänään me juodaan tämmöstä Fifth Sense -kaljaa. Siinä on tommonen pöly. Sä voit sitten sen kameran kanssa zoomata taas siihen tuttuun tapaan siihen pulloon. Tähän tulee mökki mieleen. Se on sitten aika hyvä arvosana. Joo. Mitä sanot? Siinä on vähän ehkä semmoinen väljähty tunne. No itse asiassa nyt kun sanoo. Se saisi olla vähän ehkä tunne. Vähän simaisi. Taas. Se on 7+. Joo, mutta se sopii tosi hyvin salkkaan. No terve! Aina kun mä soitan akustisia, niin mä juon olutta. Tähän tarkoitukseen kelpaa ihan tämmönen kotimainen halpa olut Karhu, joka on ihan niinkin hyvä, ettei arvosanaa kehtaa edes sanoa. Että näin. Noni! Aina kun mä käyn iltakävelyllä, mä juon tämmöstä Stadinpanimon belgialaistyylistä vehnäolutta. Terveisiä vaan sinne Stadinpanimon tutuille. Kokeillaan se. Mut on kyllä todella hyvä. Ei voi muuta sanoa. Tää on niinku ehkä parasta. Tää menee jo 9- osasta. On siis vähän säkin. Tää voit sitten kuvattaa sen lähikuvan pizzaksi siellä. Joo. Oli kyllä hyvä. Parasta olutta ikinä. Joo. Kuka ei tee sitä paremmin kuin Stadin Painimo. Ja mä juon tämmöstä... belgialaista leffeä. Sulla on vitussa on belgialaisia ollut. No niin, että on nyt tullut tupsahtanut. No, samaa paskaa vittu. Väri on ihan samanlaista kuin kaikissa muissakin. Kyllä homarti, että jätetään tää ekomemman syöminen nyt Emmille ja Vahille. Tää on ihan hyvää kaljaa. Terve! Suihkussa maistuu tämmönen Karhun ruisolut. Jaa, mutta otetaan suoraan pullosta. Tää on ihan... Sopii tähän tilanteeseen vesi kunnona. Mutta tää on ihan hyvä. Terve!
Terve! Aina kun mä pukeudun emmiks, mä juon tämmöstä Witten Spell Ale -olutta. Kokeillaan. Tää nyt on tällainen, mitä tästä nyt sanois, no, samettinen 7,5. Terve! Aina kun mä käyn vessassani, mä juon tämmöstä keisarin luomuolut. Ei pysty. Tulee pieru. Pitää ottaa vielä muutama. Missä siinä? Mä rupesin haistelemaan tätä silleen, että... Siis mä rupesin naurattaa se juttu niin paljon, että vittu, että mitä mä nyt heit. Terve! Autoillessa maistuu tämmönen hyvä tsekkiläinen olut. Suosittelen. Toimii. Vittu kun jäi nyt se loppulause. Mä oon maku niin ihmeellinen, mutta aivo on hyvä. Ai vittu. Oho. Nenästy vielä. Niin, mutta todetaanko vielä?